Meidän tavoitteena on helpottaa kuntalaisen ja kaupungin työntekijöiden arkea neuvonnalla ja asiakaspalvelulla. Ja tosiaan tässä Setelia Ace on ollut meillä suurena apuvälineenä. Meidän asiakkaita on kaikki Vantaan kaupungin asukkaat, joita on yli 200 000, ja kaikki Vantaan kaupungin työntekijät, joita on yli 11 000. Ollaan entinen Vantaan kaupungin puhelinvaihde, ja nykyään siis toimitaan puhelimessa, chatilla ja sähköpostivälityksellä. Me ollaan otettu tosi iso digiloikka. Meidän palveluita on konkreettisesti uudistettu luomalla monikanavainen asiakaspalvelu ja taitopohjainen reitytys. Taitopohjaisella reitityksellä pystytään hyödyntämään työntekijöiden vahvuuksia ja ohjaamaan puheluita esimerkiksi kielitaidon perusteella. Setelia Ace on ollut meidän työntekijöiden mielestä helppokäyttöinen. Sieltä saa helposti tarkastettua historiaa, dataa, se mahdollistaa meillä etätyöt. Ja koska pystytään luomaan Setelia Aceen valmiita viestipohjia, se nopeuttaa tiedottamista ja vähentää virheitä. Setelia Ace helpottaa työtä Vantaan kaupungilla ja viestintää, koska se on käytössä kaikilla toimialoilla. Tarkoittaa yli 1000 käyttäjää ja yli 200 palvelunumeroa. Yhteistyö Setelian kanssa sujuu ja me pystytään yhdessä suunnittelemaan meidän tulevaisuuden palveluita.